Limukkaa tarjolla. Pepsodent, accident, no. Terve, mikä on kaupan paras limu? En tiedä, mutta tänään siitä otetaan selvää, koska tänään testataan kaikki limukat, mitä kaupasta löytyy. Näitä on aika monta. Lähdetäänkö maistaa? Lähdetään maistaa. Kato, mikä sieltä tuli? Green soda. En mä tiedä, ehkä puskee tuo kerma vähän turhan paljon tuolla. Mä tykkään kermasta ja annamme pisteet niinku 0–100. Molemmat antaa 200 maksimilla. Joo, kyllä se on jämäkkä. 85. Vuonna 80. Todella kova lätkä. Hei. Teidän täytyy ottaa huomioon se limsan käyttötarkoitus. Mikä käyttötarkoitus? Ne menee kurkusta alas. Ei vaan homman nimi on se, että jos on limsoja, niin osa maistuu hyvältä kyllä, mutta voitko sä juoda sitä esimerkiksi ruoan kanssa? Et nämä voit todella antaa melkein täysiä Niin, Joonatan, jos sä puhut käyttötarkoituksesta, niin miksi sulla on aurinkolasit sisällä? Miksi sulla on hiihtotakki sisällä kesällä? No miksi siis tällä? Älä muuta kysy. Eikö se teillä molemmilta? Te näytätte jokkiskisoissa varikolla töissä. Maistetaanko tätä? Me ollaan maistettu tätä jo. Nää meni vittu siihen, että annetaan pisteet, niin miksi me maistetaan tää uudestaan? Sä keskeytit tää. No sano, että nää haluat antaa tälle täydet pisteet, jos nää haluat litkiä sitä Mä koko ajan. haluan antaa No tälle miksi nää haluat väkisillä litkiä Koska sitä sä rikot juomaa? tän aikajanaan. Ei vittu. Mä rikon kohta sun keskuslukitusjärjestelmästä, että pidät turpaa kiinni ja mä eteenpäin. Se on siis 75 pistettä. 85. Nokian panimen sun ginger beer. Beer. Se meidän piti maistaa limukoita, hä? Miksi muuten vittu Eminemkään ei pärjää mulle? Mitä? Tosta on muuten kiva maistella sitten. No niin, Kimmonen. Kai saatana. Omaninen. Tää vittu. Tää on tämmönen, että mä en monta kertaa tätä lähtis kaupasta hakemaan, mutta saatan erehtyä ostamaan. Kalja ei maistu, joten Nokian Panimo, fiksakkaa teidän asiat. Teillä lukee tuossa, että tää on olutta, vaikka se ei oo ollut. Bombastic Cider. Mun mielestä tuo on aika huono jopa. Jaa, sun makuunisturit onkin niinku vauvalla. Mitä? Et se on mitään järkeä. Kato, nää oksennat, se on inkiväinen. Kaikki reaktiot tulee. Paskakaa housuun seuraavaksi. Mä annan tälle 49 pistettä. Mä annan 15. Mountain Dew! Hei, vanha sanalaskuhan sanoo, että jos tuolta juo tarpeeksi, niin kivekset kutistuu. Se on justiinsa näin, siksi mulla on niin pienet kivet. Miksi meillä on sokerita perseessä? Koronappi tuli sieltä, että ei ole olemassa enää sokerillisia Mountain Dewtä. Voi herran jumala, mistä tämä johtuu? Antakaa kommenteissa informaatiota meille, koska mä en tiedä. Mut sanotko nää ikinä Mountain Dew niin Mountain Dew vai? Siis joikko näistä ollenkaan vai käytitkö nää vaan huulilla tuolta? Miksi nää harrastat jotenkin esileikkejä sen pullon, missä juo nyt vittu sitä juomaa? Tulihan se sieltä, mä saan ennustaa tämän homman. Ei tuo on niin hyvä kuin mä muistelin. Tää on tommonen keinotekoinen. Sanotaan 50. Mä annan 48. Mountain Dew Supernova, tää on hyvä. Hei eikö tää ihan sairaan vanha? Uusi kuin mikä. Tää miten niin uusi kuin mikä? Just tänään sanoit, että on vanhaa uusi kuin mikä. Ei oo vanhaa, vaan tää on uusi kuin mikä. Silloin kun mä olin lukiessa, niin tää oli uusi kuin mikä. Ne piti tauon, niin jos tulossa uusi juttu. Tää on tosi hyvä. Sellainen mieli niinku oikein räjähtää. Se tiheä, sellainen kiva tekee. En tiedä. Teekö kun kärpäs tekee näin, Joo. niin sun niinku aivoimpulssi tekee samanlaista. Tää on mun mielestä vähän lapsellisen makuun. Tää vie mut oikeesti takas Laanaan lukioon. No nimenomaan. Mitä lapsellista siinä on? Se on sivistyksen kehto. Ai laamilla luki. Tänään kyllä koetat viedä kotia päin tätä. No mitä vittu? Sä et tee sivistyksestä ihan hirveesti. Mistä? Syvyyksistä vai? Mä oon sukeltanut 300 metriä, monasiko sinne? Mä ehkä 3. Tai kuin syvä on raksena ollut? Miksi lauluja? 39 pistettä. Elähän on noin vähän. Mikä vitun järki tällä hommalla on? Sano mikä mulla on mieleen. Puolet meidän tuloksesta tulee sinulta, niin onko se reilua, että sä veet tarkoituksella sitä markkoa? En mä tarkoituksella, tämä on minun mielipide, että tää on 39 pisteen arvo. 150. Tuolta se tuntuu. Alkaa nyt muuttaa vai pidetäänkö me tässä? Muutetaan, mä annan 0 pistettä. Mitä on 200? Siis tää on oranssia kaiken lisäksi. Kato tän väriin. Näetkö? Joo. Wow. Arvosta sitä, anna pisteitä. 39! Enemmän.
Miksi mä saan antaa niitä pisteitä, mitä mieltä mä oon? Saat antaa, mutta et sä voi tarkoituksellisesti vettää sitä pistettä alaspäin. Ei mä voi tarkoituksena, ei mulla ole mitään piipiä Mountain Dewin kanssa. Mä haluan antaa 39 pistettä, kun se on mun mielipide. Miksi sä leikit Jeesusta? Konsta. No, sä luulet, että sä saa päättää oman mielipiteensä. Kai saa päättää oman mielipiteensä. Miten niin? Siten niin, tää on ihan yhtä lailla hänen video. Molempien piti sanoa omat pisteet. Molempien, ei vaan Olli. Hän sanoo omat pisteet. Millä oikeudella? Sillä oikealla se on koko videon idea, että hän sanoo omat ja sä sanot omat. 150. Ei, mutta kun 100 on maksimi. No mitä sä sinä olet leikkimään Jeesusta siitä? Oikeesti joku päivä nää herrat sille, että me ei enää olla tässä porukassa mukana. Ihan oikeesti. Toista tosi hyvä. Mä annan 94. Mä annan 39. Siis nää annoit juomalle, mistä mä tykkäsin, niin nää annoit sille huomattavasti vähemmän. Huomasitko nää mitä mä sanoin? Ei vittu yhtään mitään.